Oikein mahtavaa vuotta 2019. Eka kertaa elämässäni musta tuntuu siltä, että kun vuosi vaihtui, niin vuosi oikeasti vaihtui. Että tammikuussa tapahtuu suuria muutoksia tai jotenkin mun elämä muuttuu niin paljon, että se vuoden vaihtuminenkin tuntui tosi isolta. Tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Mun nimi on Janni-Mari. Hei, jos ei ole ennen tavattu. Mä olen luokanopettaja, opiskelija. Suomen kielen opiskelija ja kirjallisuuden opiskelija Joensuusta. Olen harrastanut tanssia ja opettanut sitä. Mä höpöttelen tällä kanavalla asioista, mitkä on ajankohtaisia mun opiskelijaelämässäni. Välkommenta vaan. Tänään, koska tää on mun 2019 vuoden ensimmäinen video, mä halusin puhua jostain, mikä puhututtaa aina tälleen, kun vuosi vaihtuu. Nimittäin uuden vuoden lupaukset. Mä en muista, että mä olisin koskaan tehnyt semmoista oikein harkittua ja loppuun asti pidettyä uuden vuoden lupausta, koska vuosi on niin pitkä aika, että mä en unohtaa sen mun lupauksen jo tammikuussa. Joten mä päätin, että tänä vuonna, katsotaan miten tämä menee, mutta mä asetan itselleni joka kuukausi jonkunlaisia tavoitteita tai haasteita, ja pyrin ne sen kuukauden aikana toteuttamaan. Näitä haasteita voi olla sen kuukauden aikana useampia, tai lupauksia, niitä voi olla useampia. Ja sitten ne pääsääntöisesti keskittyy mulla johonkin osaan mun elämässä, että mä parantaisin vaikka tapojani tai muuta vastaavaa. Jotenkin, että mä pääsisin eteenpäin ja edistäisin tätä omaa jaksamistani ja omaa hyvinvointiani. Joten tässä tulee vuoden ensimmäinen video, vuoden ensimmäiset lupaukset tammikuulle. Ensimmäinen tammikuun lupaus on, se on oikeastaan semmoinen kolmiosainen. Ja se liittyy siihen, että mä saan tämän mun arjen pyörimään. Koska jos oot uusi tällä kanavalla, niin mä lopetin tanssin opettamisen tässä joulukuussa. Mä olin 3,5 vuotta. Olin töissä paikallisella tanssikoululla, Cat Peoplella, ja treenasin myös siellä, ja nyt joulukuussa mä laitan sen homman pakettiin. Mä myös samalla päätin, että mä en itse tänä keväänä osallistu Cat Peoplen tanssitunneille. Ja nämä mun ensimmäiset kolme lupausta, kolmiosainen lupaus liittyy siihen, että miten mä aloitan tän mun vuoden ilman sitä tanssia, joka on rytmittänyt mun arkeen. Ensimmäinen lupaus on siis yhdellä sanalla vain koulu. Yksi iso syy, miksi mä lopetin sen tanssiopettamisen, on se, että mä saan mun kouluhommat tehtyä. Mä oon yliopistossa nyt 7 vuotta, mikä on oikeasti tosi pitkä aika opiskella. Mutta se osittain johtuu myös siitä, että mä oon ollut töissä koko tän ajan siellä tanssikoululla. Koulu on ollut tän tammikuun ensimmäinen lupaus. Mä oon halunnut aloittaa sen tosi hyvin ja mä oon ollut tosi ylpeä itsestäni, miten mä jo joululomalla aloin huomata, että mä haluan tehdä kouluhommia. Mä tein joululomalla esseitä ja mä huomasin, että mulla oli jotenkin hirmuisen paljon ajatuksia, ideoita, energiaa alkaa tekemään niitä. Ja se, mä tiedän, osittain johtuu siitä, että mulla lähti kokonaan paineet toteuttaa oppitunteja kirjaimellisesti sinne tanssikoululle viikkokohtaisesti, niin koulu on mennyt hyvin nyt ensimmäisen viikon ajan ja aion jatkaa reippaasti koko tammikuun kouluhommia, jotta mä pääsen tähän kevään arkeen mukaan. Opiskelusta mä tuun tekemään tässä kevään aikana videoita. Muutenkin kommentoi alas, jos opiskelusta on jotain kysyttävää tai jos haluat tietää jotain spessua. Vastailen sitten niihin siinä videossa. Toinen osa tästä kolmiosaisesta lupauksesta tammikuulle on liikunta. Mulla jää sen tanssikoulun jättämisen myötä mun arkiliikunta kokonaan pois. Ja voin kertoa, että tää ei ole ihan toteutunut tän ekan viikon aikana. Mun siis tavoite on, että mä teen itselleni semmosen jumppaohjelman tai jonkun tämmösen, koska semmosen suunnittelu tulee todella luonnostaan. Mä teen sitä kotona ja mun tavoite on siis sen lisäksi tehdä muutenkin liikuntaa, käydä ulkona, lenkillä, käydä uimassa. Ja mun tavoite olisi 3 kertaa viikossa tehdä jotain tämmöistä liikunnallista asiaa.
tällä viikolla on kerran käynyt ulkona, että... Mä haluaisin antaa itselleni tässä anteeksi, että mä en ole käynyt tekemässä mitään kuntoiluasioita, mutta siihen ei ole tekosyytä oikeesti. Mä oon niin monta vuotta tanssinut ja treenannut viikoittain, useamman kerran viikossa ja illassa, se ei ole mistään jaksamisesta kyse. Mä en halua pysähtyä, joten tänään tämän videon jälkeen mä aion tehdä sen mun jumppaohjelman ja toteuttaa sen ensimmäisen kerran ja olla aivan kuollut. Kolmas, mikä liittyy tähän arjen toimintaan, mikä myöskin on vähän nytten kosahti tässä parin päivän ajan, on se, että mä haluan uudestaan ottaa mun arkeen mukaan aktiivisen meditoinnin. Mä oon puhunut tästä meditoinnista aikaisemmin, linkkaan videon. Tuleekohan se tolle puolelle vai tolle puolelle? Mä en ikinä muista, että mä aina osoitan yleensä väärää kohtaa ja editoidas mä oon silleen. No mutta meditaatiosta joka tapauksessa, sen mä haluan ottaa arkeen mukaan, koska se vaikutus on niin suuri semmoisen keskittymisen. Ja mä kun oon semmonen huolehtija, mä huolehdin paljon mun läheisistä esimerkiksi, ja se vaikuttaa mun jaksamiseen ja mielialaan, niin se meditaatio auttaa mua keskittymään. Ja tietyllä tapaa myös niin kun, annan luvan itselleni olla ajattelematta ja huolehtimatta. Mä aloitin uudestaan semmosen 7-päivän orientoivan ohjelman tässä maanantaina. Mulla on nyt 2 päivää tullut väliä, mikä on oikeasti tosi huono. Mutta mä tänään taas jatkan sitä ja päivä kerrallaan käytän sen 10 minuuttia aikaa siihen. Suosittelen kyllä aivan täydellä sydämellä. Joten tämän 3-osaisen tammikuun lupauksen lisäksi mä tammikuulle nyt otin myös itselleni tämmösen hömppälupauksen tai tavoitteen. Ja en tiedä, näkyykö se, mutta siis mulla on tammikuun ajan tämmönen, mä haluaisin sanoa meikitön tammikuu, mutta mä nyt valehtelen. Kyllä, olen laittanut lumenen geeli kulmaväriä itselleni, mutta se on ainoa kosmetiikkatuote, mitä mä saan ja annan itselleni luvan käyttää koko tammikuun ajan. Tää ei tuu mistään oikeastaan, tää muusta kuin, että mä vaan halusin testata sitä, että mitä mun iholle tapahtuu, kun mä oon vuoden kylmimpänä aikana ilman meikkiä. Mä pesen kasvoja ihan normaalisti, mä rasvaan, kosteutan kasvoja ihan normaalisti. Ja tähän astisista huomioista, eli siis kun olen ollut ilman tätä kosmetiikkaa, mulla, siis mun kasvojen iho on aika ok. Saan olla hyvin tyytyväinen siihen. Mulla ei ole ollut mitään isompia iho-oireita tai muita koskaan. Mut mulla ei ole myöskään koskaan tullut näin nopealla ajalla näin paljon tämmösiä pieniä finnejä kuin nytten. Ja mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mä en meikkaa enää. Vai mistä se johtuu? Mut mulla on täällä suupielissä tänne tulee tämmösiä ihan ihme pikkufinnejä. Otsas tuli muutama. Mä en odottanut, että kun mä jätän meikkaamisen, niin mulla jotenkin olisi tullut enemmän näitä epäpuhtauksia. En tiedä mistä johtuu, mutta mielenkiinnolla seuraan tän loppukuun, että miten mun ihoni reagoi tähän meikittömyyteen. Ja updatean kyllä sitten, että mitä tapahtui, jos tapahtui mitään. Mutta tässä oli mun tammikuun lupaukset. Mä haluaisin mielenkiinnolla kuulla, että ootko sä tehnyt uuden vuoden lupauksia? Tai kiinnostaisiko sua tehdä vaikka tämmösiä kuukauden kerrallaan aina lupauksia ja tavoitteita? Ikinä ei ole liian myöhäistä aloittaa niitä. Mä tuun tässä keväällä kuvaamaan videoita opiskeluun liittyen ja tanssiin liittyen. Ja mä toivoisin tosi paljon kanssa, että jos sulla on jotain kysymyksiä tai mitä sä toivoisit, että minkälaisia videoita tulisi tai tekisin, niin mielellään kommentoi alas. Ja 2018 oli mulle semmonen vuosi, missä mä tein päätöksiä, missä mä kasvoin tosi paljon ja missä ystävät sai mulle paljon suuremman merkityksen, mitä ehkä aikaisemmin mä olin ajatellut. Ja mä kävin Instagramissa vuodenvaihteessa läpi mun 2018 vuotta. Siellä on tallennettuna Instastorissa kuvia ja tekstiä, jos haluat käydä katsomassa. Mielenkiinnolla siirryn tähän seuraavaan vuoteen.
2019 voi olla, että tää on semmonen muutosten vuosi mun elämässäni. Nähdään tosi pian! Moi! Ulkona yksi koira nauttii lumeesta, pyörii aivan unessaan. Huomaa, että vuoden eka video, kun ei osaa oikein puhua. Voi toista! Mulla on ollut vähän koirakuume tässä joulutammikuun ajan. Ei ole hyvä.